Täällä on pimiä. Ainakin kamerassa näyttäisi. Okei, täällä oikeesti on pimiä. Mutta ollaan Narvikissa. Ihan tässä keskustan tuntumassa oli tämmönen puskaparkki, missä sai olla 12 tuntia parkissa. Niin, tästä lähtee semmonen vaellusreitti, mutta eipä me sinne lähetä, kun vesi ropisee katto. Satelee ja niin kuin näkyy, niin ikkunat huurusa ja ulkona sattaa ja muuta, mutta joo, me illalla ajettiin Narvikiin ja siinä joku uimaranta piti olla, mutta ei siihen päässyt ihan lähelle autolla, niin ei sitten jääty siihen ja käytiin sitten kaupasta hakeen kun ei mitään hyvää vesipaikkaa löytynyt, niin 5 litraa vesikannuja 2 ja tultiin sitten tähän parkkiin ja käytiin tässä suihkussa ja sillä lailla ja nyt ruvettiin nukkua. Ja me siinä ennen Narvikia silloin pysähyttiin siellä jossain vaiheessa, niin rillattiin ne makkarat ja syötiin leipää. Joo. Nyt on herätty. Kello on en tiedä mitä, mutta päivä on jo vanhentunut ja 8 tätä aikaa. Tätä aikaa 8, eli 9 Suomen aikaa. Ja ei oo enää niinku pimiä, mutta on tämmönen synkkä ja sateinen keli ja tosiaan sateilee. Just hörskäytettiin autokäyntiin. Ollaan kyllä nukuttu hyvin tämä ainakin. Se oli varmaan puolen yön huitella, kun ruvettiin nukkuun ja olisiko puoli tuntia varmaan tässä on herreillä ja ihmetelty joku on tuossa sateen rapina. Joo, mutta hyvä paikka. Tässä ruvetaan nousee ylös ja syömään aamupalaa ja lähdetään kahtelemaan, että mitäs tuolla Narvikissa näkyy. Koska se aika ei mitenkään kovin kuumaa oo tää. Niin olis kyllä kiehottaa tuo vesi. Eilen keitettyä vettä. Tehdään aamupuuroa tässä, niin ei ihan tuli kuumaa oo. Joo, meillä on tämmöset puurot tullut tehtyä ja oikein nallepuuroa. Vieläkö? Kyllähän varmaan riittää. Laita pikkuisen. Olipas lähellä, että joo, ja lakkahillua siihen päälle, niin eiköhän se Missä laitat sen kannan? kelepaakaan. Mä taisin laittaa tuohon. Joo, täällä jotain työmiehiä on mennyt. Niillä on joku rakennustyömaa tuolla ylhäällä, niin aina avaavat tuosta tuon portin ja menevät sinne minne äsken kuorma-autokin ja pari henkilöautoa mennyt. Tässä samalla ihmetellä. No ei mennyt sitä vaan ihmetellä, että huomasinpa vaan. Ja tossa oli eilen etittiin sitä vesipaikkaa, niin että mistä saisi hyvin pesuvettä, niin käytiin sitten ostaa tätä kaupasta ne pöntöt. Ja nyt sitten kävi ulkona, niin kuuluu kohina, niin tossa menee semmonen puro, josta oikein hyvä ottaa vettä. Niin, mutta eipä sitä eilen tiedä. Eipä tuolla niin hyvä. Mutta jatkossa tietää, että tästä saa vettä, jos tähän tulee parkkiin. On syöty aamupalat ja syötiin oikein puurua ja kahvia ja leipää ja salaamia ja semmoista. Lähdetäänpä kahtomaan, että mitä tehdään. Käydään tankilla ainakin. Meillä on 4/4 tankista on suunnilleen mennyt. Elikkä mehän tankattiin viimeksi siellä Kilpisjärvellä. Joo. Ja tuo näyttää ajotietokone, että 980 kilsaa vielä ajelis, mutta siihen sitä ei ihan niin paljon aja kuitenkaan. Ja tää on tämmönen aika täällä korkealla tämäkin työpaikka. Se on tuo kaupunki tuolla alhaalla ja tästä saa mennä aika lailla mäkiä alas, että pääsee. Niin käydään tankille ja sitten käydään ainakin ostamassa jotain ruokatarvikkeita. Että voidaan vähän kokkailla jossain vaiheessa tänään. On taas niin jotenkin pilvistä, että ei täällä näe mitään. Niin. Ihan hyvä ratkaisu.
että skipattiin se seinien välistä, kun ei siellä olisi ollut oikein kiva näin vesisafteilla olla sielläkään. Nyt on tankki täynnä. Käytiin Sirkkelissä tankilla ja vähän yli 600 maksoi ja 28 litraa meni tankki. Taas on tankki täynnä. Tää on tämmönen Sirkkelikappi. Mutta täältä saa myös diesel. No vähän samanlainen tuo Kooko Kärkkäisen. No mä kans kahtoista Kärkkäisellä. Kärkkäisellä luvun pöllyt toi Sirkkeli. Joo. Niin se vai on tuo aine. Taas päästään vaikka kuin pitkästi. Joo, pilvet roikkuu melko matalalla. Ei näy noita vuoreen huippuja ollenkaan eikä paljon mitään muutakaan. Lähdettiin jatkaa sitä huoltoasemalta ja tultiin kaupassa käymään tommonen joku X-Extra. Mutta tämän näköinen, tuolla on Narvikki. Vuoreen huippua ei näy. Siellä on pilviä niin paljon, mutta joo, mennäänpä käymään kaupassa. No, kertakäyttörillejä, mutta meillä on niitä. Ainakin jotain joulujuomia tullut Goodyear. Monenlaisia. Villa. En minä. Jotain joulujuomia. Joo, tässä oli tämmönen venesatama. Oli pakko kurvata katsomaan, että mitä täällä on. Käydään katsomassa tuolla. Muutama laiva ja oli siis tossa just lähdettiin sitä kaupalta niin heti sen jälkeen. Täällä on tämmönen satama ja tuolla on laivoja tuolla meren. Tuolla menee joku vene, 2 venettä. Tuolla on melko iso laiva ja tässä menee joku tämmönen vähän pienempi laiva ja 2 isoa laivaa toisella näkyy ainakin tulevaa savuapiipusta, mutta tuolla kauempana on 2 isoa laivaa. Ja tuolla on joku, jota lastataan tai tyhjennetään. Mutta pilvet roikkuu aika matalalla, kun ei oikein näy noita. Tuolla vähän näkyy lumihuippuja, mutta muuten ei kyllä näe. Mutta kun täällä on tuo nousu- ja laskuvesi, näyttäisi nyt olevan vesi aika alhaalla, mutta pitää vähän ottaa niinku huomioon, kun katsoo tuo kävelysilta, mikä menee tuosta laiturilta tonne laiturille, niin kelluvalle laiturille, niin se on melko jyrkässä kulmassa nyt ja kai se siitä kun se nousee tuo vesi noista rannasta päätellen, niin se nousee 2 metriä ainakin tuosta, niin on vähän semmoista erilaista ja joutuu ottaa huomioon. Meillä ei paljon tarvii nousia ja laskuvesistä välittää. Joo, niin se on aina tommonen koppi ja ovikoodilla pääsee tosta ovesta, mutta tää on tämmönen. Oishan se aika jännä joskus tulla käymään omalla veneellä täällä. Se on vähän pitkä matka, joutuu vähän kiertämään, mutta kyllä kai tännekin pääsee. Joo.
Eihän tiedä, vaikka joskus tulisi. Se vain mitenköhän se olisi järkevin tehdä. Se on koko kesän reissu, jos lähtee Kokkolasta veneellä. Pitää kiertää etelän kautta ja sitten tulla tänne. Joo. Pitääpä vähän suunnitella. Eihän sitä tiedä, vaikka sitä innostus. On muuten komia Volvo tuossa parkissa. Toi sininen tossa, miksei tämäkin nyt ihan, mutta tuo on kyllä vähän komiampi oikeastaan. Vähän uudempi Volvo tuo. Tuossa näkyy, kun on vuorovesi vaikuttaa, kun nyt on vesi matalalla, niin se on normaalisti ihan tässä tien vieressä tuo vesi. Se on laskenut nyt, en tiedä paljonko, mutta varmaan jonkun metrin kaksi ainakin, jos ei 3. Mutta aika selkeästi näkyy. Tämmönen siltä joku Skujan brua. Onpa pikkuus. En tiedä näkyykö kamerassa, ei varmaan, mutta tuolla näkyy jotain vähän niinku delfiiniä, mutta onko ne niitä pyöriäisiä tai jotakin. Selkäivät pyörähtelee tuolla. On niin kaukana, ettei varmaankaan oikein näy. Nyt ei näy enää mitään. Tulisikohan ne käymään tässä rannan lähellä, kun huomasivat, että pysähdyin kuvaamaan. Ollaan tässä tämmöisen tien varrella. Sinne meni vielä pohja. Siinä on jonkun verran rinnettä tonne ylöspäin, jos lähtis kiipeilemään. On kyllä hieno. Tuo oli aika jyrkkää mäkiäkin tossa. No ei siinä ollut 6%, 9% mäkiä ollut enimmillään, mitä on ollut niitä varoituskylttejä. On kyllä hieno. En oo täällä ennenkään. Aina mitä ollaan tai mitä on aikaisemmin käynyt, niin Narvikista lähdetty aina Kirunaan kohti. Ja periaatteessa Narvikista tonne Hamninbergiin, niin se väli on tutumpaa, mutta tai sekään tuttua, mutta sieltä on mennyt muutaman kerran siellä päin, mutta tämä on nyt kun lähdettiin Narvikista Moiranaa kohti, niin tämä on ihan uusi pätkä, en oo ennen täällä käynyt. Tultiin tähän missä on lauttahomma, niin tuolla just näkyy, menee nurkan taakse edellinen lautta, että varmaan keretään hetken aikaa tässä niinkö ihmetellä. Ennen tarvii lähteä Täällä pitää pysähtyä. En minä tiedä, mutta Matkusta lautalla. matkusta lauta. Kuinka tossa mitään ohjeita? Onko se niinkö 10? Joo.
Joo, tultiin lauttaan. Saa nähdä minkälainen. Ei oikein tietää miten se toimitaan, mutta oli näppärä tuo maksu. Mä ajattelin, että tulee kotiin ja sitten lasku. Niin siinä oli semmonen laite, se näppäsi rekkarista kuvan ja kortilla vaan maksu. 100 kruunua maksu. Tosi näppärä. Tänne on joku ajanut auto tänne ylemmällekin kerrokselle. En tiedä, onko se joku työntekijöiden auto. Mä ajattelin, että mä olisin päässyt tonne portaille kuvaan, mutta ei tästä päässytkin. No. Meidän auto on muuten ensimmäisenä. Mutta tämmönen lauttamatka. Vissiin me tuosta lähettiin. Ja tuolla tulee toinen lautta vastaan, niin sinne ollaan vissiin menossa. Ja on mielenkiintoinen kokemus tämäkin. Ei oo monta autoa kyydissä. Tässä nyt tapahtuu. Mennään myötä tuuleen, se varmaan vähän löysää kaasua. Mennään korvat mennä lukkoon. Äsken oltiin tuolla alhaalla. Se näkyy tuo kuva. Pitkät on noussut. Aika me otettiin, että löytyykö hyvää kahvinkeittopaikkaa, mutta ei löytynyt, niin pysäyttiin tien varten ja ruvettiin keittämään tässä. Se on varmaan ihan niinku suositeltavaa tämmöllä kaasukeittimellä keittääkin just näin autossa. Mutta täällä varovainen. Niin ollaan ajeltu, hienoja maisemia ollut ja en tiedä missä ollaan, mutta etelää kohti ajetaan tätä E6-tietä. Ja se yksi lauttamatka siinä oli matkalla Narvikin jälkeen. Ja joo, kello on jo vaikka mitään. Ja se on 1:02, olisiko tätä paikallista aikaa, eli 1:03 Suomen aikaa. Joo. Saa nähdä milloin loppuu kaasu tuosta patruunasta, kun tuo on tosiaan ollut jo vuoden tuo patruuna käytössä. On meillä toinen mukana varalla. Keitetään kahvit ja jossain vaiheessa jos löytyisi semmonen joku paikka missä olisi hyvä kokata ruokaa, niin voisi vaikka tehdä oikein ruoakin. Katsotaanpa jos löytyy joku paikka, semmonen kiva. Tai sitten jos saje loppuisi, niin sitä voisi kokata ulkonakin, mutta jos olisi vaikka jonkunlainen katos, niin kuin eilen illalla oli se missä rillattiin, niin siinä oli vähän katosta, mutta siinäkin oli niin märkänä ja oliko ne vähän luntakin, että ettei sillä ole niin kivaa. Mutta tämmösiä ostettiin. Niin, ostettiin tommosia, varmaan tuo mummo leiponnut, niin tommosia paperivahvuisia näkkäreitä. No, on kyllä. Maistuu aivan muroille. Joo, tämmösiä. Joo, vähän niinku nyt maissilastia. Kelloksmuroja. Vaan sokeri puuttuu. Niin joo. Ei ole vielä voinkaus kokeiltu näitä, mutta voisi olla ihan. Ne kuivat on eväät. On meillä vettä, niin laitetaan vähän vettä. Ei ole niin kuivaa. Lähdettiin käymään vähän ulkoilemassa, kun ei saa muuta kuin ihan vähän ja tuli tämmönen pysäkki. Joku paikka. Mä en tiedä mikä tämä on, mutta näyttäisi niinkö tämä olisi. En tiedä voisiko se olla, että se on ihan V-muovaama. Näyttää jotenkin semmoiselta, niin kuin tämä olisi tehty. Mutta voisi olla, että se on ihan. Ainakin tulee tuo vesi. Niin. Ehkä se on ihan
luonto muovannut tai sitten ihminen, en tiedä. Mutta tässä on tämmönen, siis tuossa menee tuo tie mitä tultiin ja tuonne päin ollaan menossa, mutta käännyttiin tuosta sillasta ja tuossa on muutama, no olisiko paristaan metriä, niin siinä oli semmonen pysäkkihomma, niin lähdettiin kahtoon, että mikäs tämä tämmönen paikka. Tästä meni tämmönen polku. Kai tää on joku tämmönen turistipaikka. En minä. Tässä on jotain rakennelmia, joku vanha silta vissiinkin tuossa. Ja olisiko se tästä tullut joku vanha tie sitten? Kääntynyt. Se voisi olla ja tuossa on tehty sitten uusi silta. Ehkä se voisi olla. Tuolla näkyy vähän vuoren huippua, mutta on niin pilvesä, että eipä paljon näe. Tuolla päin näkyy huippu paljon kauemmaksi. Tai siis korkeammalta. Joo, tässä on joku tämmönen systeemi, niin joskus kivikaudella on jokkumalla, tuossa on kalliomaalauksia, mistä on sammalta pyhitty pois. Niin pikkusen näkyy viivoja nyt, mutta sopivasti kun aurinko paistaa, niin näkyy kuulemma paremmin. Niin siinä pitäisi olla tämän näköiset maalaukset, niin kuin tässäkin. 2 poroa maalattu joskus kivikaudella. Niin. Joo, semmonen juttu ainakin tossa. Mut sitä mä en tiedä, että siis kai tää vissiin on vaan ihan luonnon muovaama tämä uoma tähän. Kai. Sitä nykyisin vissiin säännöstellään jotenkin tätä virtausta, mutta joskus se on varmaan ollut ihan luonnon juttu. Siis tässähän näkyy olevan jonkunlainen... se on kalaportaat vissiinkin tai joku semmoista. Joo, tässä on tämmönen joku systeemi. Mutta täällä on niin vähän vesi, että ei siellä ole kalojenkaan kiva olla tuolla, jos tuonne ei vaan jää. Jos tuonne jää, niin siellä on... Tuolla näkyy enemmän vettä tuolla Tuonivaisen altaassa. Mutta kai siitä joskus virtaa vettä sitten. Enemmänkin. Onhan tää vähän erikoisen näköinen. Niin joka paikka märkänä, että tuntuu, että vähän epämiellyttävää käveleskellä, ettei vain luiskaa. Mutta tuo on kyllä ainakin ihmisten tekemä tämä betonisysteemi tässä. Siellä on joku käynyt kirjoitteleenkin jotakin. Mutta onhan tää tämmönen vähän erilainen. Mutta jos ajatellaan, niin tää on melko korkealla kuitenkin. Se tippuu tuosta alaspäin aika paljon. Niin on siinä kaloilla työmaa, vaikka kuin olisi portaat mitä kävellä tai siis uija ja hyppiä, niin on niillä työmaata. Tämä on sillä tasolla mitä tuolla järvessä on tuolla yläpuolella tuo veenpinta, niin tässähän on niinkö, en tiedä onko kymmeniä vai satoja metriä tiputusta tonne ihan alas, jos ajattelee. On vähän erilaiset systeemit. Tää oli joku, no mäpä sanon kohta. Joo, tämä on tämä paikka semmonen kuin Steigen. Otaanpas tuosta kartasta, jos siitä jotain ymmärtää. Tässä on muuten ihan vesivessat ja muut systeemit. Eipä tosta varmaan mitään ymmärtää. Ei, tuolla on Narvik. Missäs me nyt ollaan? E6 me ollaan tultu. Tuossa kohti mentiin varmaan lautalla. Sitten ollaan ajettu tulemaan alaspäin. Ja en tiedä. No, tässä kuitenkin ollaan. Tässä on vaellusreittejä Steigenin alueella. Niin
Tässä on aina reitti piirretty, mistä menee mihinkin ja paljonko reitin pituus ja aika suunnilleen paljonko menee ja niin paljonko reitin korkein kohta. Ja ihan mielenkiintoisia muutamia kuvia joka reitillä. Sehän voisi olla ihan kiva joskus, jos täällä päin sattuu palloille, niin käydään vaikka vaeltamassa. On melkoinen vuori tossa vasemmalla, mutta täällä taitaa tulla vähän pilviä. Aletaan olemaan pilvessä. No niin, nyt ollaan ihan pilvessä. Tuolla näkyy vuoren rinnettä vähän tuolla ja täällä menee muitakin autoja ja tuollakin näkyy. Tuolla päin ne näkyy vaan ääriviivat noista vuorista, mutta tuolla joo, alempana näki vähän pitemmälle, mutta ja tuolla näkyy kans. En tiedä paljonko vielä nousee tämä tie, mutta on vähän tämmöistä pilvistä. Jyrkkää mäki tässä. Korvat menee lukkoon koko ajan. Tämmöiseen johonkin rotkohon ollaan matkalla. Hienon näköistä on. Joo. 4,5 kilometrin tunnelit. Sieltä meni varmaan sinne päin se vanha tie. Taas pysähyttiin, kun oli niin hienon näköinen paikka. Tuolla näkyy tuommoinen laakso. Ja siellä näkyy pilvet on tuolla alhaalla laaksossa. Sitä mä en tiedä, onko tuolla niin on siellä varmaankin niin joo, on siellä vettä tuolla tuon pilvien alapuolella. Joo, tuolla näkyy hyvinkö heijastuu tuo ranta tuolla. Tämä oli tämmönen ihan hienon näköinen paikka vähän sen reilun 4 kilometrin tunnelin jälkeen. Tässä on pätkän matka edet, ei montaa kilometriä kuitenkaan, mutta löytyi tämmönen mukavan näköinen tämmönen pysäkki. Tässä oli 2 tämmöistä ruokailukojua ja mehän heti pysäyttiin ja laitettiin, meillä on tommonen jauhelihaa ja kasviksia. Ostettiin tämmönen, siinä on jotain perunaa ja Italia. Ja sitten on ihan tuo niinku pikanauta jauhelihaa paketillinen tonne sekaan, niin luulis, että tuolla lähtee nälkä, kun tuon tuolta niin pistelee postiin. Sehän ei oo koska aivan varma, että kun iso nälkästä sattuu olemaan. Tämä oli ihan netillä paikalla, tämä pysäkkikin on vuoristomaisemaa ja tuolla virtaa tommonen joku vuoristopuro, tulee vesi alas tuolta.
Tuolla on vähän pienempi. Ja semmoisen on huomannut, että melkein, ei nyt, tai tuntuu, että puolet, ei varmaan ihan puolet, mutta tosi iso osa autoista on rekkoja, mitä tällä liittyy. Että varmaan aika vähän niin kuin semmoista huviajelua ja muuta tämmöistä. Eikä lomailijoitakaan hirveästi ole. Varmaan vähän niin kuin se lomasesonkin ohi. Ja joo, Norjaan kun lähtee, niin mielellään olisi mukava, kun olisi aurinkoista keliä ja hyvää ilmaa, mutta se ei nyt sattunut, aikataulut ja kelit passaahan yhteen. Mutta ihan mukava reissu ollut ainakin tähän asti. Tuossa äsken meni yksi rekka ohi, joka veti letkaa perässä eikä meinannut oikein päästä mäkeä ylös, ja nyt tuolla menee tuo toinen, niin sekin lykäsi pienempää pykälää. Tässä meinasi loppua varmaan paukut kesken. Mutta niin se vain sinne meni. Semmoista reilua juoksuvauhtia. Tässä on hyvä paikka kyllä spottailla noita rekkoja. Tulis vain. Nyt ei tuu mistään mitään. Ei mistään tuu mitään. Joo. Ruvetaan syömähän, mutta ei me nyt tää ruoan kokkaus on ihan niinkään ajattelin. Tuommoissa kertakäyttörillissä ei oikein riitä se ei ole riittävän kuuma, jos paistinpannulla rupeaa paistahan tuommoista jotain juttua. Siinä oli aika isoja porkkananpalasia ja jauhelihaa ja perunoita ja mitä siinä oli, niin joutti ottaa vähän tuo kaasukeitin kaveriksi ja pikkusen sillä välillä kuumentahan. Ja no kyllä tuo nyt tuntuu, että se on aika kuuma ja kuumaa ruokaa ja valmista. Ollaan varmaan, mitä me nyt oltais 40 minuuttia varmaan sitä tuossa paisteltu, niin ja nyt ruvetaan syömään, mutta ihan hyvää se, ei mitään ongelmaa. Joo, mutta me pääsyy vähän ja siivotaan ja lähdetään jatkamaan. Putkahti tuolta vuorten välistä niin tämmönen kauppa, en tiedä mitä siltä löytyy, mutta lähdetään kahtoon. Pauste Handelspark. En osaa suomentaa, mutta tämän katsoo, jos sieltä vaikka jotain hyvää löytyy. Joo, en tiedä paljonko kello, olisiko se jotain 6 niin kuin tätä aikaa. 7 Suomen aikaa. Pimiä on jo. Vaa. Ei ole näin isoa kauppaa täällä nähtykään. No niin, on kaupassa käyty. Eipä siellä sen kummempia kauppoja oikeastaan ollut. No 2 ruokakauppaa, missä käytiin pyörähtää. Ja tuossa sitten ostettiin vähän karkkia ja sitten ostin tämmösen, en tiedä mikä oli. Oli niin mielenkiintoisen näköinen pullo tämmönen. Joku Ingefäirolli. Joku nostalginen limukka, en tiedä. Mutta no pitäisikö mä maistaa sitä? Pitää me maistaa. Mä tiedän. Tai vaan en minä voi. Se vie kotiakin, niin mä voin me maistaa kotona. Tuskin sitä kukaan muu tykkää kuin minä. Joo. Me lähdetään jatkaan kuule niin eteenpäin. Vielä ollaan Norjassa. Tiedätkö sä mikä paikkakunta tämä? Ei mitään tietoa. En minäkään. Voisin sen puhelimen ottaa, niin mä katsomaan. Niin. No, me ollaan jossain. Paljonkohan me ollaan tultu tuolta en tiedä, meidän päivä on tänään tämmöstä. Me ollaan niinku pysähetty tostakin. Niin, ja on pysähetty vaikka kuinka monesti. Ja oltaisiko me tultu joku... Otapa nyt. Katsotaanpa. Paljonko tästä on Narvikki? Reittiohje. Ollaanhan me kuitenkin noinkin paljon tullut. No kuinka paljon? 247. 247 kilometriä ollaan tultu ja kello on ympärystä melkein noin. Ei, me oli varmaan 10. Niin, olikin 10, se oliko lähettiin siihen. En muista kumpaa aikaa. Mutta me ollaan etsitty, tai minä olen etsinyt Mapsista uimahalleja, niin eikö niitä oikeasti täällä oo? Niin. Vai enkö mä niitä osaa ehtiä, mutta ei niinku niitä ei löydy. löydy. Ei ole uimahalleja löytynyt, mutta eilen käytiin tosiaan suihkussa illalla. Siinä retkisuihkussa ja hyvin toimi.
täällä tuli vähän sumua, ei oikein tähän kovin kauas nähdä. Nyt vähän helpotti, mutta hetki sitten oli, ettei nähnytkö 50 metriä, nyt näkee vähän pitemmästä. Näkisikö semmoisen 100 metriä suunnilleen melkein. Tieviivat näkyy 50 metrin päähän, mutta no heijastimet tievarressa näkyy 100 metrin päähän suunnilleen. Mutta eipä tässä nyt niin kiire on. Joo, pikkusen on sumua ja ei tähän nähdä mitään. Nyt on tultu mitäköhän me oltais varmaan puoliska tuntia vähän reilu tosta Ruotsin ja Norjan rajalta kotia päin. Ja täällä on ihan kauhea sumu ja no nyt on 2 astetta lämmintä, välillä oli vain 1 aste lämmintä. Ja pikkusen oli tuossa, no korkein paikka oli vähän yli 700 metriä tuossa mistä tultiin, joo, niin oli vähän silleen, että voi olla liukastakin ja ei näe mitään ja semmoista, niin on sitten ajettu tämmöistä 50 suunnilleen tulemaan. Matka taittuu hitaasti, mutta taittuupa kuitenkin. Ja eikä vihti oikein tänne yöksikään jäädä, kun ei täällä mitään oo eikä näe mitään. Eikä tässä nyt oo oikein ollut mitään hyviä yöpaikkojakaan. Mennään nyt jonkun matkaa, että jos tulisi joku hyvä yöpaikka. Skellefteå 331, semmonen kyltti tossa. Mutta että pikkuhiljaa kotia päin. Ja nyt on tosiaan torstai, ei kokki. Joo, torstai-ilta ja kello on Suomen aikaa 9:15. Ja muuten kaikki hyvin. Ollaan kuule tämmönenkö Jäkkvik. Pysähyttiin tähän ICA-marketin pihalle vähän jalottelemaan ja samalla katsottiin yöpaikkaa tosta. Niin tuossa olisi ihan 2 kilometrin päässä ainakin pari jotain puskaparkkeja, niin voi olla, että mennään jompaan kumpaan niin. Kylläpä mennään ruveta ramaaseen. Sitten kun ajoin, niin tuntuu, että ollenkaan. Sitten kun nousi autosta ylös, niin sitten tuntuu, että niin olisi paikat juntturassa. Vähän niin kuin jäykistynyt, istuskelu useamman tunnin tässä. Joo, onneksi se sumu rupesi helpottaa. Mä en tiedä, oliko senkin pilviä vai sumu, että on täällä nytkin tämmöistä sumua, että kai se jotain semmoista on. Niin. Mut se oli niin hiasta ajaa siellä, että semmoista 50 vaan pystyi ajaa, kun ei nähnyt oikeasti mitään. Ja sitten kuitenkin aika lähellä nollaa tuo lämpötilaakin. Sitten saattaisi liukastakin olla 2 astetta nyt ollaan. Joo, mepä tajetaan lähteä kahtelemaan se yöpaikka ja ruvetaan noin